Nyt se on sitten telkkarin viimeiset hetket. Näin. Noniin, mites kävi? 6-1. Suomi vei. Mitäs se kello näyttää tai päivämäärä? Täällähän se on. Suomen matsi loppu. Mitä Tarmo tehdään? Telkkari lähtee. Kyllä. Telkkari lähtee. Viedään kamera paikalleen. Eikö se ole aika hyvä? Otas siihen tuu. Mut se... No niin, siinä se on hyvä. Ja miten se meni? Eiks kolmannen lähtenyt? 1. Oota, otetaan kunnon lasku. Kovempaa äänet. 1, 2, 3! Sinne se meni vähän rikki. Särki. No eiköhän me lähdetä vähän korjailemaan tuolta ja katsotaan mitä tapahtuu.